No niin, se on morjesta vaan täältä jältä. On luppalu arvontaa, niin nyt pistetään yksi arvonta tulille. Meillä on tässä tuommoinen pakki mikrojikeä ja paitsilta. Siinä on Ice CD ja Ice Pigiä. Erittäin hyviä pilkintää. Siinä on kolme erikokoista jikinuppiikin. Tuommoista vähän tasurityylistä, tasapainotyylistä jikinuppia. Ihan lyijy, oranssi ja keltainen. Siitä laitetaan. Tuohon väriin on napsunut hyvin tuommoinen oliivi. Oliivi. Siitä lähtee tuommoinen setti jollekin. Ei muuta kuin osallistumisohjeet. Laita kanava tilaukseen. Kommentoi tuohon video alle, jotta pilkkimiseen liittyvää. Ja päivittäin meikäläiset löytää somesta. Finnish Fisherman TikTokissa, Instagramissa ja Facebookissa. Käy siellä tsekkaamassa. Ja ei mitään, viikko aikaa osallistuu. Onnea kaikille arvontaa. Palataan tässä seuraavassa videossa kireitä siimoja. Se on moro.